ja näitä juttuja. Niin. Tästä tulee myös esille se näiden taitojen säilymys. Mä oon viimeksi seisonut tämmöisen kuntopallon päällä about vuosi sitten, kun oltiin pitämässä Graven College oppilaille tasapainoharjoittelusta tämmönen seminaari. Niin kaiken järjen mukaan mun pitäisi pystyä vieläkin seisoa tässä. Tähän voidaan yhdistellä esim. Liikkuvuusharjoitteluhommiin. Voidaan tehdä vähän kämmelympaa, ketjumpaa, miksi edes haluatte sitä sanoa. Voimaharjoittelu, erilaisia liikkeitä pystyt toittaa. Good morning ja mitä vaan. Et niinku... Tuohon jälkeen. Niin, tekemällä oppia. Sitten tähän voidaan yhdistää esimerkiksi koripallossa. Kaveri voi tulla syöttelemään palloa, kaveri voi itse seisoa toisenlaisella tasapainolaudalla. Se voi seisoa siinä tasa-aikaa tai sä voit seisoa siinä yhdellä aikaa, koska se on niin helppo pallo. Ja sitten me voidaan tässä syötellä palloa. Me voidaan ottaa kyykky mukaan tähän, kun saa pallon. Eli kun saa pallon tämän kyykyn. Me voidaan pyöräyttää se jostain. Tässä kyykky. Pyöräyttää se, että tuo pääsäällä tässä kyykky. Ihan niinku... Käyttäkää sitä mielikuvitusta. Ja tässä te voitte myös jotain perustettua lajispesifiä juttuja kehittää. Hyvä, oli tämmöistä.